Huomenta. Perjantai aamua tässä ja kohta lähden Miken kaveriksi tuonne tuota klapien tekoon, mutta katsotaanpa nyt kun on uutuuksia luvassa, eli nyt on tuo seulahommeli sillä lailla valmis, että tuota rupeaa tulemaan tämmöinen uutuusmallina. Eli tuossa se on paketoituna lavalla, eli ollaan tähän satsattu kovasti, kun aiemmin se oli niin kuin kokonaispakettina toimitettiin, eli alarunko ja sitten yläosat oli vain irti. Ja kun tämä on 1200 vai 1400 leviä kokonaisleveys sitten näiden tappeen kanssa tuolta, niin sitähän tuli hirmu leviä kuormalavalle ja kallis rahti. Niin nyt ollaan rahti saatu puolitettua, kun se menee yhdelle lavalle pakattuna. Ja uutuutena on sitten, että tässä on tämmöinen käännettävä nämä jalat. Eli tuolta vipataan. Tämä on lisävaruste ja renkaat on lisävaruste. Ja peruspaketti on pelkillä jaloilla. Ja tosiaan sivuilta täytön voi laittaa säkin tai, ja säkeelle on täällä nämä koukut. Tai sitten jos käyttää kuormalavaa täällä alla, se on 1100 leviä muistaakseni tämä, niin sinne menee hyvin kuormalavat ja muut. Ja tosiaan säädettävät koukuloiset sitten säkeille, jos haluaa säkkiä käyttää lavalla. Ja uutuutena sitten tosiaan tämä roskapelti tuolla alapuolella, joka näkyy tästä paremmin sitten tästä kuvasta. Ja muutenkin vahvistettu värkki, eli kulmarauasta on nämä seularitilät. Ja täällä ei ole välillä mitään pinnoja, eli se luistaa alas saakka ihan tänne asti sitten ne puut. Täällä näkee, että täällä on sitten tämä ohjainpelti, mikä tuolta meille puuttuu. Ja sitten toinen juttu, säkkikippi, sama homma. Ja tuotanto käynnistyy tuolla Keski-Suomen suunnalla. Meillä on alihankkija. Ja alirankkija alkaa tekemään näitä hommia, niitä tulee nopeasti ja kivuttomasti semmoiseen tarpeeseen. Eli uskon, että tässä lähiaikoina saadaan niin kuin seulaa liikenteeseen ja myöskin säkkikippiä. Ja nyt se homma on muutettu tuolla verkkokaupassa niin, että voitte vapaasti tilata. Vapaasti voitte tilata, mutta siellä kyllä lukee, että nyt toimitusajat on niin kuin jotain vaikka viikko tuossa seulassa, mutta ehkä siinä menee kuitenkin näissä ensimmäisissä, niin kannattaa ennemminkin varmistaa minulta, että milloin se on tilattavissa oikeasti. Minä jo vähän niin kuin ennakoin tuolla, että kohta se tuotanto käynnistyy, niin niitä saisi sitten viikossa, mutta ehkä kuitenkin pari-kolme viikkoa on kuitenkin nyt se niin kuin realistisempi toimitusaika tässä tilanteessa. Näille ensimmäiselle eräälle, että päästään liikkeelle. Ja edelleenkin kovia tarjouksia siellä paukuttelin lisää, hitsauslankoja laitoin. Ja siis tämä valliustarjous, mikä oli siellä näistä valliuksen tuotteista, niin ei tule toistumaan. Se ei tule toistumaan ne hinnat. Ne on ne kappaleet, mitä siellä on. Ja ne myyvät niillä hinnoilla ja piste. Elikkä joku kun meinaa sitä ostaa myöhemmin valliuksen. Joo, no voi tietenkin ostaa myöhemmin valliuksen minulta sitten kun tarve on, mutta hinnat on sitten jotain muuta. Elikkä nyt jos on mahdollista vain hankkia, niin kannattaa se nyt laittaa. Valitettavasti siinä on aina joskus tämmöisiä niin kuin eriä on, että ja tiedän, että minkä takia ei tule sitten uusiutumaan se. Ja aggregaatteista on hyvät tarjoukset. Pressuja on muuten tulossa. Suomi pressua 620 grammasta kans sitten. Niin Suomessa valmistettua ressua. Sitä tulee. Se on tosi spessua kyllä. Dieseli lämmitin lämpöpuhallin 230 euroa. Eikö halapa? Ja edelleen Tunvoire kaasulämmitin 87 euroa, kasattava kaasutin lämmitin. Lisävalot on, vaikka ne on kalliit, niin on silti halavat siihen laattuun näin. Tuo myytiin loppuun, sitä ei oo vielä, tuotakaan ei oo enää, mutta toista työkaluvaunua on. Letipipua muuten on kans sitten. Tuommoista tuli
Tämä on aika kallis, en tiedä, on tämä, mutta tämä on tämmöinen lukittua rasvarassin pää, niin tuota, sillä muuten pysyy varmana paikallaan sitten, tuota, kun sen laittaa, lipsauttoo siihen. Noitakin on muutama vielä, noita latuureita ei montaa. Täällä on sitten joskus mulla tämmöinen, että ei näkyvillä, niin sitä tuotetta ei enää ole, eikä saa. Loput Timkon talvityövaatteet menossa siellä halavalla. Kovaa palaketjuja on tullut eri kokoja. Ja näin. Hei, muuten sitten vielä tuolta oli tulossa näkyville, niin tota klapisäkit, niin meillä on tätä 1,2 ja 1,5 kuution tätä mustaa. Se on erittäin kestävä. Tämä ei ole raskinut ottaa itsellä käyttöön niitä nyt, kun niitä kerran on vielä tuota, noita muita säkkejä meillä. Tämä voi olla, että jossain vaiheessa otan sitä 1,5 kuutioista. Se on 95 ja 95 ja oliko se 165 sitten se 1,5 kuutiosäkki. No noi. Lähdetään kohta pihalle. Mä lähdin tosiaan mikään kaveriksi, supeus jo tuolla silippuun puita, niin katsellaan. Joo, työmaalle päin. Kävellään Miken kanssa näin. Tätä me tosiaan odotetaan vielä, että tuohon saatais pari O-rengasta siihen, niin saisi tämän paikalleen tuohon jontteereen. Hei, se piti sanoa, että niin tota, no on huutokauppaa nyt toinen kätisesti suuri osa menneen noista tavaroista tuota niistä, mitä sieltä Lohjalta tulee. Takapuntti siinä on myyty. Kyselty on melkein jokkaista, mutta siellä huutokaupassa on nytten se nuhvi on siellä tonnilla lähtee, mutta enempi on maksanut siitä reippaasti, niin se ei, siis tonnista lähtee huuto. Sitten siellä on se karhi, mikä on se hevosaittauksen karhi. Tuota, ja sitten siellä on ne rukkipiikit. Niin esimerkiksi sanotaan nyt sillä lailla, ettei tule pettymyksiä, niin tuota, pettymyksen kyyneleitä, niin tuota, kovin taajaa ainakaan tullehan niitä väkisellä, mutta tämä karhi, niin tämähän on yli 2000 epeli, niin 300 en myynyt. En myynyt sitä, että tuota, se tievoksi, että sitä ei, se on kyllä useampi ja satasia. Se menee sitten kesällä kyllä, jos ei viimeistään nytte. Niin viimeistään kesällä. Tässä on nimittäin sivusäätö, pystyy ajamaan sivulle sitä tavaraa ja sitten tämä kuin tiukkaa se vettää sitä perässään ja tassaa. Ja nämä karhottimet. Yksi piikki siitä oli tuota poisa. Se on varmaan vaan, ei varmasti ole katkenut, vaan se on vaan tippunut, jos on ollut löysällä. Niin vähän näitä siirtämällä niin pääsee samaan lopputulokseen. Ja tosiaan tuo säätö sitten, kuin se niin kuin tämä säättyy tästä kuisi olemaan, niin tätäkin saa vielä säättyä. Että tämä on tosiaan tonneloisten peli kuitenkin. Niin pitää muistaa sitten, että ne ihan sillä lailla. Jostakin saa ja joitain varmasti joudun menemään tappiolla sitten, mitä hinnoitteli, mutta kokonaiskauppa sitten ratkaisee. Ja tuota niin, haluatko kuulla vitsi? Kun tuota, Jake oli nimittäin menettänyt, se oli peliaktiktioinen, niin se oli menettänyt tuota tyttökaverissa. Mutta hän kuitenkin toivoi, että niin voittaisi vielä sen takaisin. Niin semmonen vitsi. Näitä me ryhdyttää silippaamaan tässä tuota, en tiedä millä pelillä pitää ottaa moottorsaa nyt tuohon. Ja pitäähän se ottaa. Niin on niin. Moottorsaalla sypästään noita vähän pienemmäksi, niin tuota, se on kuivaa puuta suoraan. Mutta ei suoraa puuta, mutta kuivaa kuitenkin. Joo, akku alkaa loppumaan, kun on kamera pihalla tässä. Aloithan sinäkin puhtaita puita. Siellä on roskat. Ja siellä on puut. Ja siellä on roskat. Puutukkurilta rankoja klapiteolla. Nyt tilaukseen. Helmikuun lopussa päästään toimittamaan sitten näitä uutuusmallia. Siellähän pikkuinen nössäkkä on tuossa. Jääpi huomiselle, minä tuun tuolta poikkaan kanssa.
koittaa taas tekemään kilorakkaalla 14. Muut haettiin sitä kun tätä välissä. Meillä piti nimittäin, tehtiin muutama metriseksi sitten nuo isoimmat taas ja piti siirrellä näitä koneita ja vaihella niitä Ferri Fordissa. Oli tämä paikallaan nyt tuo halakumakone laite. Vielä kestää nämä säkit, neljäs kausi on menossa, mutta ei me ihan täyteen näitä tehdä. Näitä jonkun verran on. Vai onko viides kausi? Neljäs vai viides kausi näillä? Ei näitä saa enää mistään noita säkkiä. Joo, ei mitään. Pitää jatkaa sitten huomenna hölömöilyä. Olkaa hyvä ja tilatkaa verkkokaupasta jotain. Se turkia hiljasta se nyt taas näkyy olevan. Helmikuuksi vaihtui, niin vielä oli tammikuussa ralli. Mutta hei, minä teen sen arvonnan kuitenkin, tietenkin kun olen luvannut tuota viielleni 50 lahjakorttia. Laitetaan tässä helmikuussa sama kampanja, niin vielä tuota helmikuussa tilanneelle, niin Puutukkuri verkkokauppaa 50€ lahjakorttia. Ja tuota, arvontaat puutukkuri.fi voi sitten muut osallistua. Mutta mitä monemmin kerran, useamman kerran tilaa, niin sen parempi voittomahdollisuus aina. Joku ne voittaa. Ne kuitenkaan on, sanotaan 300-500 yleensä noita tilloja. Kortti tulee nyt täyteen. Hei hei.